Huomenta taas kaikille. Tänään on luvassa vähän ilmakiväärillä ammuntaa. No niin. Mennään sitten ampumaan paikalle ja sitten ihan ja sitten ampumaan. Vähän huonosti nyt tää kamera menee tähän, mutta eiköhän se tuosta kohta. Eiköhän se kohta ala menemään. Noniin. Nythän se on siinä hyvin. Nyt me voidaan aloittaa ampuminen. Tässä ei ole tullut videoita, on ollut vähän tuossa lomalla, niin ei ole tullut tehtyä, kun ei ole ollut videoideoita. Laittakaa videoideoita kommentteihin, niin vois vaikka valita sieltä parhaimmat. Noniin. Osuu. Käydään katsomassa. Joo, osuu. Tämmöstä tänään on tullut vähän se ammuskeltua. Ja niin. Isi ja muut ajaa siellä mönkijällä, jos näkyy. Jos ei näy, niin aivan sama. No niin, jatketaan ampumista, jihaa! Taisi tulla osuma taas. Se tunne. Katsotaan osuuko. Katsotaan. Ja totta kai se osuu. Joo, kyllä se näköjään osuu sitten. Ei tässä muukaan auta. Joo. Joo. Muut ajaa mönkijällä, sitä me voitais kyllä testata tuossa myös. Ja sitten niin. Laitetaan kiväärin